on my feels. Cut, go. Niin, me harjoitetaan siemen kauppaa. Kylvösiemeniä meillä menee ympäri Suomen. Pääsääntöisesti suoraan viljelijöille, mutta myös iso tiikket on meidän asiakkaana. Me haetaan tosiaan näillä uusilla lajeilla, uusilla seoksilla, uusilla ratkaisuilla. Näillä haetaan entistä parempaa tulosta viljelijöille. Shame on earth and around my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. Goodness raises great balls of fire. I love to love all the Hollywood money. You came along and it moved me, honey. Changed my mind, looking fine. Goodness raises great balls of fire. Kiss me, baby. Ooh, it feels good. Hold me, baby. I only love you like you love a shoot. You're fine, so kind. I wanna tell the world that you're mine, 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 mine. I chew my nails and I twiddle my thumbs. I'm really nervous, but it sure is fine. Come on, baby, try me crazy. Goodness raises great balls of fire. Chills, they're multiplying, and I'm losing control, cause the power you're supplying, it's electrifying. Ow! You better shape up, cause I need a man, and my heart is set on you. You better shape up, you better to my heart, I must be true. Nothing left for me to do. You're the one that I want. Ooh, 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 honey, the one that I want. Ooh, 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 honey, the one that I want. Ooh, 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 the one I need. Oh, yes, indeed. If you're feeling shape up, if I'm gonna prove, you better prove that my faith is justified. Are you sure? Yes, I'm sure down deep inside. You're the one that I want. Ooh, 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 honey, the one that I want. Ooh, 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 honey, the one that I want. Ooh, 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 the one I need. Oh, yes, indeed. Hei, rock'n'roll ja tervetuloa Lattarikellari Live-klubin sunnuntai-iltaan. Tervetuloa munkin puolesta ja kiitetään alkuun Lauri ja Evelina upeasta aloitusnumerosta. Tänään me matkataan rockin ja chivin maailmaan ja meidän studio on tuo väriä tänään. Upea Jani Rasimus! Itse rockmaestro. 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 No, habitus on hyvinkin rokahtava, joten sovit tänne meidän kanssa. Me tullaan siis tanssiin jivea tänään kahdella eri stylella ja kyllä, sitten vielä parin kanssa.
Joten tota, nyt ne matot rullalle siellä kotona ja vesilasit pöydälle. Ja tota, muistakaa laittaa tämä heti jakoon, että kaverit pääsee mukaan. Ja tämä löytyy tallenteena myös sitten lähetyksen jälkeen Facebookista sekä YouTubesta. Ja kaikki musiikit löytyy sieltä Spotifysta, niin voitte sitten pitkin viikkoa treenailla näitä meidän oppeja. Kyllä. Ja Spotify-lista täydentyy koko kauden mittaan. Mutta Jani, nyt päästään asiaan. No? No? Mm. Mitäs tota, tykkääksä chivista? Kyllä mä tykkään chivista. Mikä chivissa on semmoinen, mikä voisi olla semmoinen niinku... No varmaan vauhti, se on niin vauhikas tanssi ja sitten tietenkin... No se musiikki on semmoinen aika tota, lähellä sydäntä, että sinne rockiin päinhän se kuitenkin niinku kallistuu. Kyllä, kyllä. Jos sun pitäisi valita swing jive tai potku jive, niin kumman sä valitsisit? Ai että, tuo on aika pahaa, kun se on jotenkin ehkä viikkokohtaista. Molemmat on niinku riippuu hyviä. Riippuu kunnosta. Mikä fiilis toisesta tarvii? Vähän laiskottaa, niin voisi swingata. Me tullaan tutustua siis molempiin tyyleihin. Ensin me lähdetään swingaamaan ja sitten me pikkasen lähdetään potkiin vähän nopeampaa. Tiedetään, että sä oot kova musiikkimies ja soitat itsekin bändissä bassoa. Kyllä. Jani on luvannut myydä mulle yhden bassu. Jani myi sen mulle. Aja, kiitos. No, niitä on vielä muutama. No niin, mä sain varmaan sen huonomman. Hei, jutellaan tästä sun kanssa kohta lisää tanssimista, mutta mennään saman tien tässä vaiheessa swingaamaan. Nähdään ihan hetken kuluttua. Hei! No niin. It's jive time. Yes! Eli twist. Twist and shout. Ensin tehdään tämmöistä swingipohjasta jivea, mikä on vähän hitaampaa musiikkiin. Swingaillaan lantiolla. Ja loppupäivästä sitten tanssitaan vähän rokkaavampaa, että päästään potkimaan. Mutta lähdetään siitä liikenteeseen, että meidän painopiste verrattuna muihin tansseihin, se on vähän enemmän edessä vielä. Pylly saa mennä pikkasen taaksepäin silloin, kun lähdetään ottaa askelta. Ja sitten jos me otetaan vaan ihan tämmöistä keinuvaa askelta, 1 ja 2 ja 3 ja 4. Ja 1 ja 2 ja 3 ja 4, niin huomaa, että siihen tulee tommonen pieni keinahus swingi tonne lantioon. Ja nyt me lähdetään siitä taas, että meillä on paine kerrankin oikealla. Kerrankin oikealla. Ja tota, nyt mä, ensimmäinen mitä tehdään on rock-askel, eli keinuva askel. Eli mä otan vasemmalla taakse askeleen, rullaan sen jalan ja rullaan ton etumaisen jalan. Eli ihan kun stepperillä polki sitten, katsokaa, että se ei liiku kauheasti taakse eteen, vaan me pysytään aika lailla samassa paikassa. Sitten meille tulee toinen olennainen osa jivista, on se sasee, mikä tehdään sitten seuraavaksi. Eli tehdään rock-askel 1, 2 ja sasee päkiä askel, viedään painoa sinne, vaihdetaan paino ja sitten swingataan. Ja tästä tehdään sama toiseen suuntaan, eli nyt tehdään tavallaan sit naisen puolen perusaskel, eli 1, 2, 3 ja 4 ja toinen 1, 2, 3 ja 4. 1, 2, 3 ja 4 ja 1, 2, 3 ja 4. Eli periaatteessa perusaskeleissa meillä on aina vaan yksi rock-askel ja 2 sasetta ja 1 rock-askel. Mutta harjoitellaan näitä molempia nyt ja saadaan sillain kivasti tehtyä. Sekä myöhemmin, kun tanssitaan tätä jivea parin kanssa, niin se on helpompi sitten. Kyllä. Eli paino oikealla ja lähtee perusaskeleista liikenteeseen. Rock-askel, sa-a-c, rock-askel, sa-a-c, rock askel. Saat vähän kääntää sitä vartaloa tonne sivulle. Vielä kerta 2, 3 ja 4, 5, 6. Toinen kerta ja 1, 2, 3 ja 4 ja 5, 6, 7 ja 8. Ja tehdään 4 tahtia tätä taas. Eli lähtee uudestaan. 1, 2, 3 ja 4. Ensimmäinen ja toinen tahti. Ja kolmas tahti. Ja 4. tahti. Jatketaan eteenpäin, jätetään se rock-askel ottamatta ja mennään suoraan saseella sivulle. Eli sa-a-c, toinen ja 4. Mennään alusta. 1, 2, 3 ja 4, 2, 2, 3 ja 4, 3, 2, 3 ja 4, 4,
kaksko ja ne. Ensimmäinen kaksko ja ne. Kolmas ja neljäs. Sitten otetaan vaan ihan perus askellus viikku se ka. Ja ei muuta kuin mennään musiikkiin. Yes. Tuliko jo hiki? On kuuma jo nyt kyllä. Viikku se ka. Yks ka. Everywhere I go. People know the power I'm playing. Sase. Pay for every dance. Selling it from ja paikallaan. Oh, what they're saying. Alusta. Then will come a day. Youth will fade away. Then what will they say about me? Sase. When the end comes, I know they'll say just a gigolo. Askelta. Life goes on without me. Ja kerta vielä. I'm just a gigolo. Everywhere I go. People know the part I'm playing. Sase. Pay for every dance. Selling each romance. Ja y. Oh, what they say. Kerta vielä. There will come a day. You could be the way you live up. What will they say about me? Voi itse Katri laulaa tähän. Why can't I know? They'll say just a gigolo. Life goes on without me. Cause I ain't got nobody. Oh, there's nobody cares for me. Ja askelta. Nobody cares for me. I'm so sad and lonely. Oh, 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 some sweet mama, come and rest. Kerta vielä. Siin päästiin hyvin liikenteeseen. Kiva tommonen swingaava liike. Mennään eteenpäin, tehdään vähän lisää siihen askeleita. Nyt tehdään semmoinen kuvio sinne perään kuin Drunken Sailor. Jos olisit merimies ja humalassa, niin toi olisi aika hyvä suoritus. Mä en ole kumpaakaan. Niin. Eli me ollaan tehty 5, 6, 7, 8. Mä astun sen viimeisen askeleen pikkasen tuonne sivulle, niin mä saan suun. Sitten mä vien päkiän tänne taakse ja nousen sen päälle. Oikea jalka tulee viereen ja heilahtaa toiseen suuntaan. Ja sama toiseen. 1, 2. Siinä tapahtuu tuollainen pieni nousu tuolla ja sitten laskeutuu. 1, 2, 3, 4. Vi, ja, ku, se, ja, ka. 1 ja 2 ja vähän... Lähdetäänkö merelle? Tata, ja tata, ja tata. Okei, otetaan se askelus siihen alle 8 askelta ja sitten tämä. Sä voisit viedä mun tietenkin Karibiaristeille. Joo, purjehtimaan. Vi, ku, se, ka. 1, 2, 3, 4. Vi, ku, se, ka. Y, ja, ka. Ko, ja, ne. Vi, ja, ku, ja, se, ja, ka. Jes, otetaan tähän vielä yksi askel mukaan. Eli ihan tämmöinen vähän samanlainen pointtaava askellus. Vähän samanlainen. No tämmöinen pointtaava askellus. Samanlainen kuin mikä. Mutta siinä on samanhenkinen toi lantion liike. Keinu. 4, 5, 6, 7, 8. Jonka jälkeen tehdään, eli näitä tehdään 4 kappaletta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja sitten lähtee twistaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja painetaan oikealle. Sieltä askeleista Drunken Sailorit ja nämä mukaan. Ja lähtee. Sieltä tuli monta uutta. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja ka. Ko ja ne. Vi ja ku. Se ja ka. Ka. Ko. Ne. Vi. Ku. Se. Kaajat pistää 2, 3, 4. Voitte mennä toki ympäri, jos haluatte. Ja sieltä mennään alusta. Okei. Mennään musiikkiin. Sopii. Näissä on joku vähän teema sama näissä biiseissä. No jaa, se voi olla. Vi. Ku. Se. Ka. My baby don't care for Sase. My baby just cares for me. Yeah.
Tehty! Pistää! Okei. Okay. Ja lähtee alusta. Pitää välillä huilata. Saa se! Mitäköhän sit tapahtuu? Askel! Ja yks! Twistaa! Ja yksi, kaksi, kolme. Hyvä, twistaa ympäri ja mennään vielä toinen suunta. Ja vielä kerta, vasen. Nyt sä innostuit. Ja lähtee. Ai jaa, ihan meni mukaan. Ja saa se. Ihanasti alkaa pidä jotain vinkkejä? Hikipisarat tulla tänne. Onko sulla jotain vinkkejä? No painoväkijöille ehdottomasti sitten niissä chase-askeleissa, kun on ne nopeat. Chaseissa kannattaa muistaa, että toinen jalka ikään kuin siirtää toisen pois tieltä. Ja rokka-askeleissa, vaikka se kanta menee sinne, niin kannattaa pitää painopiste kuitenkin edessä, että ei karkaa sitten niin, siltä. Silloin kun otetaan se rokka-askel, niin se just koskettaa kyllä, se kanta, että sinne voisi laittaa lähellä sormen alle melkein. Ettei mennä sen päälle. Niin. Ja rytmisestihän meillä toi saseen rytmitys on A4. Mm-hmm. Eikö ole näin? On. Mä ajattelin, ettei tule mitään. Mitä muu? Mikään mikku virhe. A4. Tarkoittaa, että se ensimmäinen askel on pitkä. Seuraava askel tosi lyhyt. Ja viimeinen askel pisin. Jolloin paino menee sinne. Just näin. A4. Ei mitään. Oli raskas askel. Raskas askel. Hei, tanssitaan yksi biisi vielä tähän, koska ollaan vauhtiin päästy. Ai, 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 ai. On mukava tämmöisiä rauhallisia. Niin letkeitä. Ja. Ja sitten siellä voi mahtaa ihan kuule omalla tavalla. Ai, ai, ai. Toinen suunta. Saa se. Alusta. Ja saa se. Mennään alusta kerran vielä. Säse! Ja paikallaan.
Hyvä, hyvä. Sitten lähtee twistaan. Hyvä. Hei, se oli semmoinen swingy jive. Sopiva alkulämmittely, koska aivan hetken kuluttua me lähdetään nostamaan tempoa. Päästään pikkasen potkimaan, vähän enemmän rokkaamaan, hyppimään, pomppimaan. Polve ylös. Polve ylös, nähdään kohta. Huh. On niin. Hiki tuli, hiki ja. Tuli. Mä tykkään kyllä itse enemmän tästä swingistä. Ehkä se johtuu siitä, että mä oon niin laiska. Kuoli puhetta tässä äsken. Älä myönnä. Hei, Jani. No. Sähän oot myös latinalaistanssien useampikertainen Suomen mestari. Miltä se tuntuu? Näin siinä on päässyt käymään. Ihan, siitä on tosi kauan aikaa. Että, ihan, mut totta kai älä se on niinku... Älä pojat. Ei siitä niin kauan aikaa, mutta kuitenkin jonkun verran, muutama pari vuotta. Totta kai se on silleen niinku ollut semmoinen iso juttu siinä kohtaa elämässä. Mutta Mut mä kiinnostaa aina kysyä muilta miestanssijoilta, kollegoilta, että no mikä sä olisit niinku tanssimaan? No mulla lähti siis silleen tää koko tanssihomma, että mä Oulussa äitin kanssa mentiin kattoon Telemarkin joko syys- tai kevätnäytös, joku tämmönen näytös se kuitenkin oli siihen aikaan oli hirviä pulaa, varmaan vieläkin on vähän pojista pulaa, mutta että silloin oli tosi iso pula pojista ja sitten siellä oli tyttöjen vanhemmat sitten niin kuin vähän kilpaa kysymässä, että alkaisiko, tai meidän äidiltä varsinkin, että alkaisiko teidän poika kenties tanssimaan, että täällä olisi niin kuin tyttö vapaana ja sitten äiti kysyi, että no kiinnostaisiko alkaa ja sitten mä olin vaan silleen, että se on hieno. Se menee noinkin. Niin, harvaa se harmittaa, sit, kun sen kerran aloittaa. Joten kaikki siellä kotona, niin ruvetkaa ihmiset tanssii, varsinkin pojat. Kyllä. Mutta seuraavaksi ollaan sitten menossa tuonne tanssiruudun pariin. Ja mitäsköhän se Janne siellä oikein on meinannut? Tanssiruudun jälkeen sit lähdetään potkimaan vähän nopeammalla teemalla sitä jaivia. Ja sen jälkeen me palataan tähän studioon. Vielä juttelee Janin kanssa. Me itse asiassa halutaan jutella sun musiikista vähän myöskin. Lisää bändin jutusta. Joten nähdään kohta. Hyvää sunnuntai-iltapäivää. Tervetuloa tämän viikon Tanssiruudun pariin. Minä olen Matti Puro. Ja minä olen Katri Mäkinen. Ja tänään puhumme hyvinkin tutusta aiheesta, eli 50-luvusta. Katri, mitä sinä muistat 50-luvun tansseistasi? No, muistan enimmäkseen sen, kun sinne paikalle mentiin hienoilla autoilla. Aivan. Olemme kuulleet, että meillä on asiantuntijavieraana 50-luvun kuuluisin tanssija James. James. Otetaan suora yhteys James Boogie Woogie Tiihoseen. Hei vaan Markku ja Kaisa sinne studioon ja erinomaista swingimeininkiä tänä illalla, pakko myöntää. Sikäli mikäli te ihmettelet, että meikäläisen ulkoasu, niin oltiin tuossa jätkäporukalla menossa veteraaniajoihin omasta mielestäni, eli Friday'ihin. Ja sitten selvisikin, että ne olikin Prideit sitten perillä, mutta ei se mitään, oli hienoa meininkiä, hauskaa porukkaa kuule. Suosittelen kaikille, oli oikein hyvä meininki siellä. Okei, Jamesilla taitaa olla nyt jotain häiriöitä yhteydessä. Hyvä, kiitoksia. Luepa tuosta paperista. Vielä viimeisenä viides sanana yleisö. Siis, se on tyhjä. Palaamme ensi viikolla viikon tanssiruudun pariin. Kiitos, näkemiin. Evelina, mitä sä tän lehmän alla teet? Mulla on ongelma, mulla on vähän harmittaa. No, kun mä en osaa tanssia. Mattikaan ei oo saanut mua oppiin kotona ollenkaan. Ai joo, mut arvaa mitä. No. Me lattarikellari.fi. Käy katso sieltä Zoom-aikataulut. Sun kannattaa tulla mun tunneille. Unohan ne masan tunnit.
Mä voin opettaa sulle semmoista naisellista näkemystä. Hyvä idea. Tuu. Hyvä. Yes. Ootsä valmis? Mä oon täysin valmis. Koska nyt laitetaan vähän enemmän sykettä tähän toimintaan. Toivotaan, että lattia kestää meidän pienet pomput. Elikkä pikkasen enemmän tulee potkuja, sykettä. Pidetään semmoinen pieni jousto koko ajan täällä. Että käytännössä ollaan niin kuin ilmassa. Et mitä parempi syke siellä koko vartalossa on tuolla noin, niin sen helpompaa se on. Bubum. Bubum. Just. Just tätä mä tarkoitan. Lähdetään samalla tavalla kuin äsken lähdettiin siihen swingistjiveen, mutta tehdään pikkasen kevyemmin se asia. Yritetään saada semmoinen tiukempi ote siihen liikkeeseen. Kyllä. Eli 1, 2, 3, 4. Yksi, kaksi. Mä nostan vähän tätä jalkaa. Ja 1, 2, 3. Oi. Oli niin kevyttä, että ei mitään järkeä. Eli polvea saatte nyt nostaa paljon voimakkaammin. Ja 1, 2, 3. Hyvä, Katri. Siis tehdäänkö me kumminkin siis niinku kummallekin puolelle? Tehdään, niin tehdään. Ai sä otit sinne toisen potkuun. Mä en nyt oikein ymmärrä, mitä me ollaan tekemässä. Nosta polvi. No se on niin, että tää vähän potkulta, jos katsoo tosi tarkkaan. Noniin. Eli. Mennään uudestaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sitten me päästään potkaisemaan. Eli mä potkasen vasemmalla jalalla eteen, 1, tuon sen talan takas, 2, oikee potku, vasen potku, oikee potku. Nostakaa polvi ylös, keskusta sisään, potkaskaa nilkka ojennettuna, palauttakaa se jalka ja yhtä aikaa kun se tulee maahan, niin toi toinen nousee. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Meillä on koko ajan pieni jousto ihan samalla lailla kuin hyppäisitte hyppynarulla pienellä välijoustolla. Eli kevennetään, yritetään pitää itsemme kevyenä. Mennäänpä uudestaan ja alusta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Potku. Ja alusta. 1, 2, 3. Mitä vähemmän ääntä, sen parempi. No puhuttele lattialle. Hyvä. Kuuma tulee. Sitten jatketaan. Tulee 2 potkua peräkkäin. Eli eteen potku, palautus, sivulle potku. Tuodaan jalka taakse ja tehdään se äskeisestä tuttu drunken sailor sinne perään. Ja ta. Sama oikealla. Oikee, vasen ja ta. Vasen. Oikee ja ta. Ja oikee. Mitäköhän mä sanon? Silloin kun mä potkasen sinne eteen, se voi mennä aavistuksen tuonne vartalon ristiin. Näin. Ja sitten kun mennä potkasen sivulle, mä käännän lonkkaa pikkasen auki ja se palautus tulee tavallaan tuota kautta. Me saadaan suoraan se sinne. Jatko. Mennään alusta. Ai ihan messis. Mä huomaan. Ja mäkin olen. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 potkua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toinen kerta näitä potkuja vielä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja alusta sitten mennään musiikkiin. Mennään musiikkiin. Tää samasta tien. Sopii. Tempo on pikkasen nopeampi. No niin. Donne-moi une suite au Ritz. Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel. Je n'en veux pas. Donne-moi une limousine. J'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel. J'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel. C'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel. J'en ferai quoi? Mä äänitin tänne sulle. Potkut!
moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans la réalité. Nauhoita auki, is goed. J'en ai marre de bonnes manières. Ja, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains. Et je suis comme ça. Onko lenkillä ois? Joo. Kesän jälkeen hyvä. Kerran vielä! Jaksaa, jaksaa! Neljä potkua. Kiitos, kiitos Janne. Kiitos tästä. Hyvä. Hyvä. Bum bum. Bum bum. Mitä kevyempänä te pidätte ittenne, sen niin kuin kevyempää se tekeminen on? Joo, ja se vartalon painopiste tosiaan helpottaa niitä potkuja, kun me ollaan siellä vähän niin kuin etuviistossa. Mm. Niin voidaan käyttää tältä meidän keskivarton lihaksia täältä poimiaksemme se polvi sieltä se ylös. Pysyy siellä niin kuin yhtenä kyllä pakettina siellä vartalon alla. Nyt me ollaan sitten tehty täältä oikein drunken sailor. Ja tehdään tähän väliin kaksi drunken sailoria. Yksi ja kaksi, ko ja ne. Ja sen jälkeen lähtee liikkuun paikallaan pikkasen taaksepäin. Askel, askel, askel. Askel. Tankka, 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 ta. Joo. Joo. Eli mä otan askeleen askel, sit mä nostan toisen jalan, ja tällä jalalla, millä mä seison, niin mä vetän sen eteen. Ja. Mm-hmm. Tää on taas Katrille helppoa. Niin jo. Tää on tosi hyvä. Hyvä. Eli me tehdään nyt viimeiset potkut. Yks, kaks, ko ja ne. Vi, ku, ja nyt tuli kaksi drunken sailoria. Y ja ka, ko ja ne. Vi, ku, se, ka. Ja paino jää vasemmalle jalalle. Oikealle. Oikein. Sitä mä just tarkoitin. Mennään neljäs asetta eteenpäin. Aha. Y ja ka, ko ja ne, vi ja ku ja se ja ka alusta. Mennään kerran alusta laskuilla koko juttu. Ja. Yks, kaks, ko, a, ne, vi, ku, se, a, ka. Y, ka, ko, a, ne, vi, ku, potku. Y, ka, ko, ne, vi, ku, se, ka, y, ka, ko, ja ne, vi, ku, se, a, ka. Y, ka, ko, ja ne, vi, ku, se, a, ka. Y, ja ka, ko, ja ne, vi, ku, se, ka. Y, ja ka, ko, ja ne, vi, ja ku, se, ja ka. Neljä kertaa nää. Ne tehtiin neljä kertaa, joo, molempiin suuntiin kaksi kertaa. Sitten mennään tämä sama harjoitus musiikkiin. No niin. Oi, mikä biisi! Kuudum! Kuusekka! Patku! Rankki Seijor! Peruuttaa! This thing called love. Potko. It cries in a cradle all night. It swings. It jives. It shakes all over like a jellyfish. I gotta like it. Crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot cold. In a cool, cool sweat. Jaksa, jaksa. I gotta be cool, relax, I get hit, I get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. Hyvin menee!
relax. Relax. Get on my track, take a backseat, hitchhike. Hyvä. Yes. Sykkeet on kyllä, 200. Kyllä, tästä tulee hyvä fiilis. Se on ennen kaikkea tärkeintä. Ottakaa vähän vettä ja hengittäkää, koska meillä on vielä yksi biisi edessä. Mm-hmm. Haluaisitko tehdä jonkun vielä tonne loppuun, jonkun liikkeen? Haluat? Haluan. Me ollaan menty chaseet eteen. Yes. Jaka, kohjane, vihjaku. Ja koska meillä tulee seinä vastaan, niin me tehdään potkut taakse. Risti askel, sivupotku, askel, sivupotku, askel, sivupotku ja neljäs tonne. Ja päästään kätevästi vasemmalla alkuun. Okei, kokeillaan. Niin mäkin opin sen. Aha. Ja sa, a, se, toinen, kolmas, neljäs. Askel, potku, askel. Askel, potku, askel, potku, ja sieltä mennään alusta. Kyllä. Mennään vielä kertaalleen. No, hengitys tosiaan. Ja kesäkunta. Ja ka, ko, ja ne, vi, ja ku, se, ja ka. Pidetään edelleen se painopiste siellä edessä, niin se on helpompaa. Ja sitten päästään menee alusta. Ei muuta kuin, mä luulen, että me ollaan valmiita joraan meidän kaikkien suosikki chai. Äsken oli kyllä hyvä mulle. Get the road check. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Get the road check. And don't you come back no more. Get the road check. And don't you come back no more, no more, no more. Get the road check. And don't you come back no more. Ja potkut taakse. Alusta. Neljä potkua. Ja liikku taakse. Saa seet eteen. Ja taakse potkua. Alusta. Taakse. Alusta. Hyvä, Katri, potki. Nyt voitte katsoa nämä, jos jäi joku vielä askarruttaan, ne löytyy tallentina YouTubesta ja pystyy katsomaan Facebookissa myös. Niin jos mentiin liian nopeasti, ei muuta kuin rewind ja uudelleen toistoja. Voitte tehdä näitä vaikka koko loppusyksyn. Kyllä. Tämä on hyvä hiitti tämmöinen drive. Ja sitten myöhemmin vielä tänään laitetaan näitä kuvioita yhteen parin kanssa. Kyllä, nähdään hetken kuluttua. Siinä tuli hiki nyt sitten. Kyllä. Joo. Miltäs meidän jive näytti? Hyvältä. Kiitos. On teillä kyllä niin kuin kunto kohillaan. No jalka nousen. Niin. Siis mikä on sun kaikkiaikojen suosikki biisi? Oh. Oma biisi, paras biisi, saa mainita. No. On muistavaa. Tuo on ihan älytön kysymys. En mä, siis... no, kuka on sun suosikki artisti? Sekin on. No sano niin, lempibändi. No, oma bändi. Niitä on niin jotenkin hirveän vaikea. No mitä sä kuuntelet just tällä hetkellä? Oota, no, mitä mä nyt kuuntelin? Mulla oli siis luurit korvilla, kun mä tänne tulin, mutta tuota noin, niin mikähän mun viime biisi? Ei ollut ku... Hetki lyö. Ootas nyt.
Jukka ja Jytämimmit oli tämä, mitä mä kuuntelin. Pohjanmaa-kappale. Okay. Jukka ja Jytämimmit, käykää tsekkaa, mä en ole kuullut itse. Mutta myös teillä on bändi nimeltä Year Gone, eikö näin? Joo, kyllä. Ja te olette ollut jopa missä kauppatorilla muistaakseni jossain kultajuhlissa. Siis, joo, kultajuhlissa oltiin soittamassa. Meillä kävi silleen jännästi, että tota, sinä vuonna 2011 oli semmoinen niin kuin MM-lähetysten ohessa semmoinen kisabiisi äänestys ja siellä oli valittu 10 biisiä ihan randomisti ja tota, siellä me oltiin niin kuin, muun muassa Lordin ja Nightwishin joukossa ja puotettiin ne ja sitten me loppujen lopuksi me tultiin siinä äänestyksessä vissiin, oltiinko me toinen tai kolmas, mä en muista nyt tarkkaan, mutta kuitenkin ja sitten sitä kautta päästiin myös soittaa kauppatorille, mikä oli kyllä aika huikea kokemus. No niin, hei, eli tämä bändi löytyy Year Gone. Ja menkää tsekkaan YouTube, Spotify, kaikki palvelut varmaan. Seuraavaksi tota, kohta ollaan menossa parin kanssa tanssiin jaiviin. Saanko luvan? Älä vielä. Ai jaa. Mikä tota... Et saa vielä. Et saa vielä. Mä ihan niille vielä pari asiaa. Mikä pari tanssissa on parasta, nyt kun ollaan menossa parin kanssa tanssiin? No tota, varmaan se semmonen niinku... Ehkä se yhteisen kemian löytäminen siihen ja sen tavallaan liikkeen sulavuus, niin se on mun mielestä niin kuin se semmoinen, varsinkin siinä ihan niin kuin alkuvaiheessa, kun vasta niin kuin ruvetaan yhdessä opettelemaan sitä tanssimista. On se sitten tanssi mikä tahansa, mutta että se jotenkin sitten kun siitä metri kerrallaan löytyy jotakin, niin se on niin kuin hienoa hetkeä. Tämä on totta. Joten eiköhän nyt voida Katri lähteä kokeilemaan ja löytää se kemia sieltä. Tehkää te samoin siellä kotona ja otetaan jaivi parin kanssa haltuun. Hei, nyt lähdetään sitten tanssiin jaivia parin kanssa. Ai niin, tämä. Kiitos. Ja perinteeksi muodostunut. Noniin. Aloitetaan siitä, eli kun mennään vähän hitaampaan tempoon, kun äsken nousi sykkeet ja nyt on saanut vähän hikeä laskettua, niin parin kanssa siitä, että me käytiin äsken ne perusaskelit, me ei osaa puhua tänään, näin, niin mies lähtee nyt, viejä lähtee nyt rock-askeleen vasemmalla ja seuraaja rock-askeleen oikealla taakse, eli kokeillaan se ensin. 1, 2, sitten me tehdään saa. A, C ja sa, A, C. Nyt tässä on viejen ja seuraajan perusaskeleet. Valitsette sieltä kumpaa puolta haluatte tehdä. 2, ko, a, ne ja vi, a, ku. 1, 2, ko, a, ne ja vi, ja ku. Ja se on oikeastaan siinä, mitä meidän täytyy tehdä. Sitten käännetään vastakkain. Otetaan vasen oikeaan käteen, oikea käsi tänne seuraajan selkään. Nyt voidaan se painopiste pitää vähän alempana, että jos meillä oli eilen vähän korkeammalla täällä, niin nyt me ollaan pikkasen alempana. Ei muuta kuin sitten vähän kohti toisen painoa, ja nyt lähdetään ottaa se rock-askel. Eli vie ottaa vasemmalla, seuraaja oikealla. Ja 1, 2, sa, a, c, ja sa, a, c. Ja 1, 2, sa, a, c, ja sa, a, c. Kuten huomaat, kun me otetaan rock-askel, me mennään pikkasen kohti toisiamme, ja se pää ei oikeastaan sen kauhean paljon sinne taakse liiku. Sitten me taas sa, c, keskelle toisiamme kohti. 1, 2, ko ja ne ja vi ja ku ja y, ka, ko ja ne ja 5 ja 6. Kyllä. Mitäs me sitten tehdään? Sitten me tehdään seuraavaksi chaseet. Sivulle. Eli jos me tehdään 2 kertaa tämä perusaskel ja sitten ne pelkät chaseet sivulle. 1, 2, ko ja ne, vi ja ku ja 1, 2, ko ja ne, vi ja ku. Sa, a, se, sa, a, se, sa, a, se ja sa, a, se. Mä vaihdoin otteen, 2 käden ote näin ja nyt me voidaan tehdä se Drunken Sailor, mikä me tehtiin. Eli yhdessä vähän kaatuillaan humalassa. Ainakin juhannus. Se ja ka ja 1. Soa. No, sase, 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 ja y, ja ka, ko, ja ne, vi, ja ku, ja se, ja ka, ja 1, 2, ko, ja ne, vi, ja ku, 1, 2, ko, ja ne, vi, ja ku, sa, a, se, sa, a, se, sa, a, se, ja sa, a, se, Drunken Sailor, Drunken Sailor, 2. ja 4.
Hyvä. Mitäs tää on muutama viikko? Toinen ja neljäs. Onko sinulla jotain kommentoitavaa? Eikä mä ajattelin vaan, että siinä kun neljäs asetta tulee putkeen, kun siellä on aika nopeita pikku askeleita, että jos haluaa rauhoittaa tilannetta, niin ottaa ne kävelyt sinne väliin, niin kuin oli meidän siellä sarjassa myöhemmin. Kyllä. Kokeillaan tämä musiikki. Näin. Yes! Yks, ka, ko, ja ne, vi, ja ku, se, ka, vi, ja ka, ko, sa, se, vi, ja ku. Wade in the water. Wade in the water. Oh. Missä? Mihin sä laitat ne kävelyt? Rankiselvyn jälkeen. No vie mua, Katri. Hyvä. Okei. Okei, käydäänpä uudestaan läpi. Tämä meidän sarja, minkä Katri tässä muokkasi uudestaan kesken kaiken. Laskuilla, eli, koska mä olin nyt vähän niin kuin viejän asemassa. Kyllä, käy se niin. Kaksi. Eli sase. Vi ja ku se ka y ja ka ko ja ne. Sase, sase, neljä kävelyä. Y ka ko. Ne, vi, ja ku, ja se, ja päästään ykkösellä lähtee sitten taas tämän sarjan alusta. Mennään uudestaan musiikkiin. Eihän sillä sinä saa väliä, mutta... Ei olekaan, mutta sä tykkäät tanssia kasiin. Vi, ku, se, ka. Ja askelus. Frankenseller. Sase. Askelus. Frankin Sailor. Ja rock askel. Sase. Askelus. Kerta vielä. Ja sitten otetaan se auki ote tähän. Ja kutsut mut takas. Sieltä sitten alkoi. Hieno. Pystytäänkö me tekemään jotain potkuja yhdessä? Tuohon vielä perään. Uskoisin, että me kyllä. Me ollaan tehty täältä. Vi ja ku, se ja ka. Potkastaan yksi, ka, ko. Potkat tuonne mun jalkojen väliin. Sopi. Rohkeasti. Joo, ei se sinne asti osu. Elikkä nyt mä potkasin itse tuonne ulos ja Katri mun jalkojen väliin. Älä kauhean korkealle potkaa. Mitä miettiä, mitä tää menee. Yks, ka, ko, ne, vi, ku, se, ka. Joo. Mutta tämä on ihan tämmöinen rockin perusta periaatteessa, jos tämän potkitaan toisia kohtaan. Niin silloin tämmöinen väliin vaan, ei se sinne osu. Okei, sopi. Ainakaan tässä tapauksessa. Käy. Mennään kerran vielä. Eli meillä oli se askellus. Yksi, kaksi. Kuuba-jakso on huomenna. No, mut Kuuba-jakso ei tänään. So. Eli. Ja tää meillä on askellus. Yksi, kaksi, ko. Otetaan ja tässä tää ote. Se, niin ja ka. Yksi, ka, ko, ne, vi, ku, se. Ja mennään siitä alusta ko ja ne, vi ja ku. Kätevä. Ennen kuin tää menee liian levottomaksi Janne osalta, niin tanssitaan musiikki. Janne on just tollanen. Askelus. Bring it back, sing it back. Bring it back, sing it back. Ja alusta. Bring it back. Sing it back and bring it back. You are ready, I will surrender. Take me and do as you will. What you want to do is always the best way. Always the best way. I have succumbed to this awesome sensation. Peacefully falling away. Eli suljettu ote. The zombie, your wish will come at me. Love as I fell to my knees. Come on. Kahden käden ote. Bring it back.
Sing it back, bring it back. Sing it back to me. Bring it back, sing it back. Bring it back to me. Can I control this empty delusion lost in the fire below? And you come running, your eyes will be open. Your eyes will be open. And when you come back, I'll be at your window. Only so eager to please. A little song will keep you beside me, thinking your name as I sing. Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me. Bring it back, sing it back, don't you sing it back to me. Ilman otetta. You feel have been tempted by fruit hanging ripe on the tree. Wopa. Hei, hienoa. Tää oli tässä. Ai se meni nopeasti. Tää oli kiva. Kiva on parina sain ihana tanssia. Kiitoksia, kyllä. Kiitoksia. Ensi viikolla jatketaan uusien tanssien parissa, joten näitä harjoitelkaa siihen asti. Kiitos, kiitos, kiitos. Hei, sori vei. No, Katri. Mites se meidän, löytyykö meillä se kemia, mistä Jani puhuu? Mä olisin Janilta halunnut kysyä sitä, kun se katsoi tätä meidän... Löytyy. Mm-hmm. Teillä on kuitenkin semmoinen pitkä yhteinen kokemus, että kyllä se niin heti näkee, että homma toimii. Onko Katri sulla jotain asiaa? Ei taida olla. Ei. Johdattelevasti ei. Nimenomaan. Me mennään seuraavaksi sitten varmaan nauttimaan loppunumerosta ja kiitetään kaikkia siellä kotona olleita meitä. Kiitetään seuranneita. Kaikkia täällä paikalla olleita. Jani Rasimus, ihanaa, että sä pääsit mukaan. Hei, kiitos kun kutsuitte. Ja ehkä sä tulet meidän seuraavalle kaudelle vierailevaksi opettajaksi myös. Tekeen semmoisen rock and roll edition valssin vaikka. Ja kiitos myös Jannelle sinne kameran taakse. Muistakaa laittaa jakoon ja Spotifysta tosiaan löytyy nämäkin upeat kappaleet. Joten nähdään taas ensi viikolla, jolloin tanssitaan lattareita. Quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I make you feel second best, I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, oh, satisfied.